see what's in my bag. This is my money disc. I love this for control. Barbers. Let the disc do the work and fly. Classic great AVRs. Great, great disc. Moi, mä oon Leo Piironen, Team Discmania tiimipelaaja. Ollaan täällä Konopisteessä ja lähdetään katsoa, mitä kiekkoja mä käytän tässä kisassa. Aloitetaan puttereista. Kannan 3 heittoputteria, 2 D-Line P2. Tässä on niistä alivakaampi. Oon siihen itse taiteillut joskus tämmösen Mighty Ducksin vanhan logon. Tää on kulunut muistaakseni 2010. Puttasin tällä EM-kisoissa junnusarjassa ja siitä asti ollut bagissa. Sitten on tää toinen D-Line P2. Tää on sitten vähän uudempi. Tietysti pientä kulmaa, mutta tää lentää suoraan. Ja tällä pistetään sitten siitä 50 lähtien niin kuin suoria heittoja korjalle. Sitten S-Line P2. Aika uusi, vähän kulumaa. Tuntuu ihan hyvältä kädessä. Kulunut terävät reunat pois. Ja tää on vieläkin ylivakaa ja tällä pystyy sitten heittämään vastatuuleen ja vasemmalle kääntyviä heittoja. Jes. Sitten siirrytään tänne midariosastolle. Tässä on S-Line MD2. Tää julkaistiin 2010 ja siitä asti ollut bagissa, että muistan eka kertaa heittäneeni täällä Tukholmassa SDGOssa ja tää meni silloin suoraan. Nykyään tietysti kun on ollut näin kauan bagissa, niin alivakaa kiekko, että oikeille kääntäviä heittoja täällä. Sitten mulla on C-Line MD2. Tää on kulunut. Tällä heitän semmosessa pienessä hyssekulmassa, annan sen flipata suoraksi ja sen jälkeen se sitten lentelee suoraan ja palauttaa sieltä ihan kivasti. Tääkin on ollut semmosen 6 vuotta bagissa, että niin kuin näkyy, niin stämppi on jo tosi haalistunut, että vanha kiekko. Sitten vähän harvinaisempi kiekko kilpapelaajan bagissa, First Run SG-Line MD1. Tämä kiekko on alkuunsa aika ylivakaa, mutta sitten kun tämä saa kulutettua hyvin, niin tämä lentää tosi suoraan. Tämä on ehkäpä suorin kiekko mun bagissa ja ollut myös ihan yhtä kauan kuin nämä muutkin midarit bagissa. Sitten kaikista uusin tulokas, eli Luster MD3. Vaihdoin Glowlinen tilalle. Tämä on ylivakaampi kuin Glowline ja tämä kääntyy ihan reilusti vasemmalle ja pystyy heittämään tällä vastatuuleen. Voin repästä tätä ihan kunnolla, että tämä ei käännä yli. Sitten fairway drivereihin. Mulla on 2 FD-tä bagissa. Tän hommasin USDGC:stä. Tää oli alun alkuja heti aika alivakaa. Ja hommasin tän sen takia, että USDGC:ssä on vitosväylällä aika paljon vettä siinä vasemmalla puolella. Niin käytin sitä tätä kiekkoa siihen, että flipautin sieltä veden päältä takas sinne mantereen puolelle. Sitten toinen FD. Tässä on enemmän domea. Tää on paljon vanhempaa erää. En silti muista mitä erää, mutta tää lentää paljon suorempaan kuin toi violetti FD. Sitten fairway drivereista vielä FD3. Tää on ihan uusi tiimistämpillä. Tää on ihan perushysseihin ja vastatuuliheittoihin, eli luottokiekko. Sitten Discmanialta tietysti bagissa tulee olla PD. Tässä on First Run PD. Sanon tätä lelu PD:ksi. Tämä on tämmönen vähän pearly tämä muovi tässä. Eli en tiedä onko tähän niin kuin, mitä muovia sitten sekoittunut mukaan, mutta tämmönen hauskan värinen tästä päältä. Vähän tämmönen läpikuultava. Ja tämä on kulunut PD. Tämä on mun alivakaa PD ja tällä sitten oikealle kääntäviä heittoja. Sittenpä ehkä yksi tärkeimpiä kiekkoja mun bagissa, eli First Run C-Line PD. Ja tää on ollut mulla siitä asti bagissa, kun tää tuli tai julkaistiin. Ja mä muistan vieläkin, tässä ei ole ikinä ollut stämppiä. Tuossa luki pienellä tussilla oli kirjoitettu test. Eli tää tuli mulle testiin ja siitä asti ollut bagissa sieltä 2010 vai 2011, kun C-Line julkaistiin siitä asti. Ja tää menee edelleen todella suoraan, eli tän kun saa kulutettua tasaisesti, niin yksi suorimpia kiekkoja, mitä niin tiedän. Sitten tietysti täytyy olla tästä kiekosta se ylivakaa versio, eli tämäkin First Run C-Line PD. Tämä on tämmöinen misprint, monistämppinen ja tämä on niin yksilönä ekstra ylivakaa, eli tätä voi käyttää ton FD3
sijaisena, jos haluaa heittää pidemmälle, niin tää lentää sitten ihan samalla tavalla, mutta vielä pidemmälle. Sitten näihin leveerimmisiin, eli PD2-siin. Täällä taas tämmönen stämpitön ollut sanotaan sieltä 2010 vuodesta asti bagissa ja todella kulunut PD2-nen. Pystyn heittämään tällä forea vähän paremmin kuin noilla muilla, kun ei feidaa niin aikaisin. Ja backhandillä tää flippaa ihan sitten kunnolla yli. Ja tää on todella tärkeä kiekko mun bagissa. Sitten vastaava, ei ole enää first run C-linea, mutta myöhempää erää. Tää on 168 grammanen, nämä muut kiekot on yleensä täyspainoisia mulla. Tässä on sitten vähän enemmän domea tässä kiekossa ja tää on vähän niinku ton toisen isoveli, eli tällä sitten voi heittää vähän vielä kovempaa ja vähän vielä pidemmälle, kun tää pitää paremmin tuuleen. Sitten P-line PD2, 2011 Asia Open stämpillä. Tää kiekko lentää tosi pitkälle, eli tää P-line saa tästä kiekosta vähän alivakaamman, niin tällä pystyy sitten leiskauttaa vielä pidemmälle kuin noilla kahdella. Ja tää on melko uusi, niin tää ei kuitenkaan sitten ihan niin paljon kippaa, että pysyy kuitenkin niinku ruodussa. Ja täyspainoin. Sitten mulla on kaksi S-line PD2-sta. Tää sininen on jo kulunut. Nää on tämmöstä vähän uudempaa erää, tämmöstä vähän löysempää muovia. Niin nää ei oo niin ylivakaita kuin PD2 S-linena voi olla. Eli näillä kahdella sitten pystyy heittämään forea ja backhandia. Nää ihan niinku käy yli mulla backcarry-heitossa jo reilummin. Ja backihän ei oo mitään tietenkään ilman nimikkokiekkoa. Ja totta kai mulla on sitten oma Luster PD2 backissa yksi kappale. Ja tää sitten tulee esiin, kun pitää heittää todella piikkiä tai tosi kovaa vastatuuleen, niin tää kyllä tekee sen mitä pitää, eli menee sinne vasemmalle ja tulee jyrkässä kulmassa alas. Sitten rolleriosasto. Itse käytän tällä hetkellä D-Line TD:tä. Haluaisin, että tää kuuluisi vähän lisää, niin pystyisi heittää sitten vähän flätimpänä tämän kiekon, niin se tulisi sitten mukavasti rollerikulmaan, mutta se on työn alla tässä. Sitten mun bagista tämä ylätasku. Ja tää on pelkästään kämmen kiekoille, eli täällä tästä kun nappaan kiekon, niin silloin lähtee vain ja ainoastaan yleensä kämmentä. Ja täällä mulla on kulunut First Run FD3 C-line. Eli rimmistä kun näkyy, niin tää on todella, todella kulunut. Stämppikin on kulunut jo pois. Eli tällä sitten semmosia lyhyitä 70-metrisiä foreja, kun halutaan, että kääntää oikealle. Ja tää kuluneisuus tekee sen, että tää ei käännä niinku ihan liikaa. Sitten ehkäpä useiten meikäläisen kädessä näkyy tää First Run S-Line DD. Eli tykkään lähestyä paljon forella. Tää kiekko on kulunut jo sen verran, että tää menee tosi suoraan. Kovemmalla vedolla kippaa ja pystyn ihan 80 heittää vielä tällä ihan kontrolloidusti siihen korjalle. Vähän lähempääkin, yleensä jopa 6-50 metristä heitän semmosia pikkuneppejä tällä, että tää on todella tärkeä kiekko. Ja sitten viimeisin näistä heittokiekoista, niin tämmönen todella jännän muotoinen C-Line PD2. Tässä ei ole kupua ollenkaan, tää on melkein lähes alaspäin tää dome. Ja tällä heittelin siellä Oulun EM-kisoissa aika paljon forea syystä, että tuuli oli aivan järjetön. Ja muistaakseni heitin tällä siinä finaalikierroksen sudden death väylänkin tällä kiekolla, että tuuli oli paljon oikealta, niin tällä sai ruoskasta sinne korille sitten sen foren. Tää on todella ylivakaa. Sitten on jäljellä ehkäpä nämä tärkeimmät ja kalleimmat kiekot, eli meikäläisen putterit. Täällä on tää oranssi kauhukaksikko. Multa yleensä kysytään, että tunnistanko mä näitä toisistaan. En tunnista, nää pyörii tuolla ihan miten sattuu. D-Line muovia. Ja muistaakseni 2011 SM-kison jälkeen otin nää käyttöön ja siitä asti ollut käytössä. Ja näillä on molemmat Suomen mestaruudet ja Euroopan mestaruus napattu. Ja nää on tärkeimmät kiekot, mitä mulla bagissa on, ja ihan lempparikiekot.
Jes, siinä oli meikäläisen bagi ja nähdään pelikentillä.